No niin, tervetuloa kaikki. Katselet Billiard Hours Finland. Tänään ollaan... Missäs me ollaan? Me ollaan täällä. Hän on täällä tänään! Toro. Meillä on tänään kuule saliesittelyssä ja haastattelussa todella kova pelaaja Marko Rautsi Rautiainen. Tullaanko peremään? Tulkaa vaan. Täällä on viile. Ja tota niin... Missäs me ollaan? Te olette nyt Jyväskylässä, Palokassa, JPS:n seuratiloissa. Eli JPS, Jyväskylän biljardiseura. Sillä nimellä löytyy myös Facebookista. Eli Fasesta Jyväskylän biljardiseura, jos haluaa lisätietoa ja tulla ehkä pelaamaan tai jäseneksi. Kattokaa sieltä. Meille löytyy. Mitäs meille löytyy? Meillä löytyy 3 snookerpöytää, 1 kaisapöytä ja 1 puulipöytä. Ja 1 snookerpöytä, oliko Robin Hallin entinen treenipöytä? Kyllä, Robin entinen treenipöytä Aura-biljardista. Lämmitetty pöytä. Kyllä. Tota niin, mennäänkö vähän juttelemaan tuohon, niin päästään asian ytimeen niin sanotusti. Näin tehdään. No niin, niin kuin aikaisemmin mainitsin, niin meillä on tänään pelaaja haastattelussa. Yksi Suomen kovimpia pelaajia, Marko Rautsi Rautiainen. Tervetuloa. Kiitos. Ja tota niin, Marko on voittanut 2010 Kaisa Pihlajalinin maailman mestaruuden ja 2012 Suomen mestaruuden siihen heti perään. Ja semmoinen erikoisuus, mitä en ole koskaan missään muotoa kilpailussa nähnyt, on semmoinen tässä finaaleissa. Marko oli -4 pistettä tappiolla. Kaverilla oli joku, mitäköhän olisi pisteitä ollut? Päälle 30, -4 tappiolla ja päätti työntää siitä pelin suoraan poikki. Eli 64 pisteen sarja, mikä katsotaan nyt tähän väliin. Siinä on Rautsilla nyt taas toinen mestari, mutta tota niin, peli voi kääntyä äkkiä. Sinne sujahtaa. Nätti tusina siitä. Tuleeko jopa 15? Ei ihan tuu, mutta punainen jäi keskelle alle. Ei varmaan muuta voi koittaa takanaskin. Punainen keskelle, tai sitten itse asiassa joo, keltaistakin voisi lyödä kulmaa, on vähän hankalampi, mutta jos nyt ei mene toi punainen keskelle, niin Villellä on kyllä sitten taas todella hyvä paikka mennä päätyy asti. Et veikkaan kyllä, että joko keltaista tai valkoista. Itse henkilökohtaisesti tässä mestassa koittaisin punaista keskelle. Sen verran on tota, niin perässä oisin, että tota. Joo, eikä missään, jos se menee pussiin, sitten on taas kaikki alla, että 2 palloa pisteellä, 3:skin hyvin pelillä ja valkoinen keskellä pöytää. Ja Rautsin tuntia se varmaan koittaa sitä. Joo, kyllä se hurja kaveri on kyllä itseluottamusta on kuin pienessä kylässä. Juuri näin. Tässä korostuu... Ja Kutska ja Kaisan päälle. Joo, 8 taitaa tulla. Tuli 8. En tiedä, osuuko valkoiseen, nyt tietysti... Toi pitää lähteä mittaamaan kyllä. Kyllä tässä näkyy tämä pöytien erilaisuus verrattuna vanhoihin kaisapöytiin. Tota ei olisi vanhalla pöydällä voinut täysiä lyödä. Mutta tässä pyramidityyppisessä pöydässä, niin se pussi ottaa sen paljon paremmin kovalla kuin hiljaisella jopa. Tuo oli todella miesmäinen ratkaisu. Oi, ja jos ohi meni, mutta ei se noin olisi mennyt, että tuota, niin, maski olisi vielä tullut. Nyt nopeasti taas peli kääntyy, no. Ei tässä mitään. Nyt on 29-31 tehty, riippuen vähän tuliko siinä se valkoisen toinen nakki ja keltainen pelillä. Ja tästä voi painaa vaikka päätyy asti, en näistä tiedä. Tää se tässä just pelottaa, että tota niin, mä tein 5-6 tuolla SM-karsinoissa, että kunhan Rautsi tee nyt tosta, mä johon maksaa sille sit kapilaattorimaksuja tossa. Niin tästä on mahdollisuus tehdä 64. 5-7 tai jonkun tämmösen. Niin.
Tässä on mahdollisuus tehdä 64 pisteen sarja, mikä on todella harvinaista Kaisassa. Paljon se Jarno nyt on tehnyt? Nyt on 31 tehty, miinus 4 lähetty ja 27 taulussa. Nohoi. All right, all right. Joutuu Hämäläinen kohta maksumieheksi. Maksan tosiaan mielelläni. 37 tehty ja loppua ei kyllä näy. Että nyt jos tuosta 43 tehty Kaisa keskelle punaisen päälle, niin alkaa olla aika lailla peliläjässä. Kaisa keskelle punaisen nakkipäin ja valkoinen kulma. Niin joo, siinä on myös tämmöinen nakkimiehen ratkaisu. Itse pelaisin päälle mieluummin, mutta nakki totta kai. Nakki siihen päin ja valkoinen jää alle. Ja veikkaan, että tuo punainen pisteeltä ei näy tuonne valkoisen kulmaan, mutta veikkaan, että lähtee kyllä tähän nakkijuttuun. Eli siitä Juntala keskelle ja nakki näin punaisen. Ei jäänyt oma siihen paikalle. Otti varmat pois ja ei lähtenyt hiivittelemaan. Pitkä on sarja kuitenkin. Nyt on 45 pistettä taulussa, eli 49 tehty. Toivottavasti kuitti päälle nyt. Tästä pitkä punainen kulmaa, niin alkaa olemaan 52 taulussa ja Kaisan päälle. Rautsi, hei, valkoista hiljaa kulmaan nyt. On kyllä päätön jätkä, ei voi muuta sanoa. Nyt on sitä Kaisaa niin kuin parhaimmillaan. Tämä on nyt sitä, mitä mä luulen, että tämä saattaa vielä jopa mennä. Noin. Mahtava lyönti. On se järjetön näin. 48 taulussa ja nyt keskikaisen punaisen nakilla ja peli on poikki ja 64 sarja, mikä on ihan sairasta. Nyt joutuu jo maksumieheksi. Oh, nyt jätkät näette muuten mieletöntä Kaisa. Tästä keltainen työnnölle pussi ja sieltä kolmen vallin kautta nakit tuohon pistepunaseen tai sitten alapalolla tuohon sivupunaseen. Joo, tosiaan sarja lähtenyt miinus 4, eli 52 tehty, 48 taulussa. Kaisa riittää punaisen nakilla. Keskeltä, ja noin! Kyllä, 64 pisteen sarja. Aika käsittämätöntä! Voiko ensimmäinen Suomen mestaruus tulla hienommalla tavalla? No ei varmasti, että tässä joutui niinku pistämään kättä taskuun. Kyllä nyt. Hämäläinen joutuu kirjaimellisesti maksumieheksi. 39 miinus 4 oli perässä, yksi paikka ja suoraan poikki. Ja puhutaan vähän muusta lajista kanssa, mutta toki Markolla on roppakaupalla paljon sijoituksia Kaisassa, paljon palkintoja ja kaksi kertaa voittanut myös kokonaisrankingin Kaisa kisoissa. Noin 18 kilpailua, rankin kilpailua pelataan Kaisassa vuosittain ja se on aika kova saavutus myös. Ja snookeri, miten snookeri? Sä oot vähän pelannut aikaisemminkin sitä, mutta nyt sä oot tässä viime aikoina kans vähän hakannut snookeria ja mä en tiennytkään tätä, että te ootte pelannut joukkue SM:ssä täällä jyväskyläläisten todella kovien pelaajien kanssa joukkue SM. Kyllä. Onko nyt kolmena vuonna, kun ollaan putkeen oltu mitalleilla, löytyy värisuora. Että jokaista löytyy yksi. En ole ihan varma, löytyykö sitä kolmossia jopa kaksi. Mutta semmoisella porukalla Pessi Lyyra, Antti Mannila, Oikarisen Esa ja sitten yhtenä vuonna oli Tiihosen Patrikki. Eli ihan silleen Suomen kärkipelaajia. Joo, minä ja Mannila Antti ollaan pysytty siinä niin kuin, ja sitten on vaihtunut siinä kolmas osapuoli. Ja sähän oot tässä kunnostautunut myös sarjan teossa. Oot tehnyt useamman satasen sarjan kuule, mikä on aika harvinaista. No en mä sanakaan ikinä uskonut, että mä niitä pystyn tekemään niin monta. Että kyllä niitä on vaan silloin tällöin tullut. Kyllä. Sä luultavasti jatkat vähän snookeritiellä myös ja sut ehkä nähdään myöhemmin snookerikilpailuissa, mikä on ihan siisti homma. Säkin oot kuitenkin 7-6, 4-5 kaveri ja meet vähän härnäämään sinne muita. Ja mä innolla kyllä odotan ja tuun seuraamaan sun pelejä. Katsotaan sitten mihin asti riittää. Joo. Mutta ei tullut tuossa alussa yhtään mainittua, että kuka on Marko Rautiainen. Kerro hieman nimen takata. Kuka sä oot? No tosiaan vielä 44-vuotias. Ikäni asunut Jyväskylässä. Ja urheilutaustasta löytyy pesäpallo, jääkiekko ja olisiko sitten jonkun aikaa keilailua harrastettu pari vuotta ennen kuin sit siirryin biljardiin joskus vähän alta 15 vanhana. Joo. Sillä tiellä ollaan. Mä muistan sut
varmaan joskus 7-18-vuotiaana. Pelattiin joskus City Billiardissa. Kyllä. Missä tavattiin ensimmäisen kerran. Ja sen verran pitää tähän väliin kommentoida omakin asiaa, että me oltiin myös samaan aikaan armeijassa. Näin me oltiin. Mikkelin Karkialammella, ja muistan kyllä hyvin, miten me oli siellä kolikkopöydällä pullia vedettiin, niin pulla ja munkki oli pöytä täynnä. En tiedä, onko sieltä tullut nämä solakat muodot, mutta... kyllä. Mites niin sä oot myös pelannut aika paljon Venäjällä. No Venäjällä on käynyt pelailemaan jonkun verran jo. Pohjola Petri houkutteli silloin mukaan pelailemaan. Ollaan käyty Pietarissa lukuisia kertoja. Sitten 2 kertaa Kiovassa ja 2 kertaa Valko-Venäjällä. Kaikki on ollut aika hauskoja reissuja. Mites noi salit? Olen aikaisemminkin niistä jutellut ja tiedän niistä jonkun verran. Mulla ei ollut mahdollisuutta vielä koskaan itse siellä päästä käymään. Ja odotan, että jos nyt pääsis kesällä tai ensi vuonna käymään, mutta minkälaisia ne on ne salit? No salit on isoja, ainakin ne missä me käytiin. Jos sä lähdit vaikka pelin välillä pitää pienen tauon, niin sun piti ottaa jotain maamerkkejä niin kuin jostain tietystä paikoista, että sä osasit sieltä vessasta tulla takaisin siihen paikkaan, missä sä olit pelaamassa. Pöytiä oli, olisiko siellä ollut, jos nyt ihan kauheasti valehtelen, niin lähemmäksi 90 pöytää oli. Oho. Ja sitten kun ne on tällaisia isoja pyramidipöytiä, niin niitä on aika pitkä jono. Kyllä, silmin kantamattomia. Kyllä, ja hieno palvelu kaikin puolin muutenkin. Että. Se on vähän, mä oon vähän kuullut siitä juttua, että ne on vähän tällaisia viihdekeskuksia, että siellä löytyy sitten paljon muuta. Mitä kaikkea sieltä löytyy muuta? No se paikka, mikä oli Pietaris, mikä oli oikein niin kuin iso, niin siellä oli keilaradat, elokuvateatterit, useampia ruokaravintoloita, viihdekeskuksia kaiken kaikkiaan. Kyllä. Et mitä nyt vaan pystyy olemaan, että koko perhe viihtyy. Kyllä. Tosiaankin sä oot pärjännyt Kaisassa. Mutta sä oot pärjännyt myös pyramidibiljardissa todella hyvin. Sulla on 2 henkilökohtaista Suomen mestaruutta 2013 ja vähän aikaisemmin vielä, kun Espoon biljardikerho sijaitsi tuolla Matinkylässä. Kyllä. Siihen aikaan oli suurin kilpailu vielä. No, suuri osallistujamäärä mun mielestä oli silloin, joo, mitä oli. Ja sen lisäksi sulla on vielä 5 kappaletta pari Suomen mestaruuksia Pohjola Peten kanssa ja sitten Nykäsen Juhon kanssa. Mikä on aika kova saavutus kyllä. Ja kyllä, ne taisi tulla peräkkäisinä vuosina tuli kaikki. Kyllä. Sen jälkeen niissä ei ole käytykään. Se riitti sitten siitä, että sitten on jonkun muu aikaa. Sulla on paljon ollut myös työtä, mitä sä oot tehnyt. No joo, ja sitten kun tekee töitä silleen, että ei kotoa käsin käy ihan päivittäin, vaan tekee reissutyötä, niin kyllä se on vaikea motivoida sitten viikonloppuisin enää lähteä mihinkään pelailemaan. Kyllä. Saatikaan, että saisi lupia siihen sitten. Niin. Mutta hei, palataan hieman vähän tuohon, silloin kun sä oot hyvin salske ja nuori mies nytkin, niin kuin itsekin, mutta kato kun hämmentyi vähän, mutta alkaa tulla tällaisia, niin. Tällaisia kehuja, Tiina vaimo katsoo siellä, mutta niin. Meillähän historiaa on niin kuin nuorempaakin, mutta palataan siihen sitten toisessa jaksossa. Niin, kyllä, eri ohjelmassa. Niin. Mutta... Niin, siis tosiaan palataan hieman siihen vähän niin kuin nuorempaan rautsiin, 90-luvun loppu. Sä lopetit pelaamisen useammaksi vuodeksi. Käytännössä siihen kokonaan pelaamista, mutta niin kuin kilpailemisen mä lopetin. Eli se, olisiko se loppunut sitten 96 tai 97 niillä haminoilla. Et se jäi. Mä menin ravintolaan töihin silloin ja silloin oli käytännössä joka 7. viikonloppu niin kuin vapaa. Niin ei se nyt olisi kiinnostanut enää käydä silloin tällöin, vaan kun oli kuitenkin käynyt siihen asti lähestulkoon kaikkiin. Aivan. Niin se vaan oli sitten sitä aikaa. Kyllä. Miten sä sait kimmokkeen sitten tulla takaisin, koska näitä mestaruuksia on kuitenkin tullut sitten 2010 ja 2012 ja sitä aikaisemmin. Eli ihan aikuisiälläkin on tullut. Niin, jopa ihan. Kyllä, no siihen aikaan Jyväskylässä asui sellainen erittäin loistava kaveri, hyvä kokki, Raskin Roope Mikkelistä. Siellä on erittäin hyvä paikka käydä syömässä, ravintola Holvi. Niin Roope houkutteli mut sitten pelailemaan parjassa meihin. Olisiko se nyt ollut 2001? Joo. Ja sillä tiellä sitä taas ollaan. Että
sen jälkeen sitä onkin kilpailtu. No joka vuosi on käyty jossain. Kyllä. Roope, se on tuttu kaveri mullekin. Kyllä. Erittäin tuttu kaveri, koska pikkupoikana Roopen vein salille ensimmäistä kertaa. Okei, okei. No se vei mut sitten vähän vanhemmalla jää. Niin. Kyllä. Siinä mä sanoin tämän tarinan. Mä muistan, Silosaari Jouni sanoi mulle joskus, että tuot muutama sun kaveri tänne pelaamaan, niin saa treenata ilmaisiksi. Ja tietysti Roope, siinä naapuri kloppi vähän pienempi ja sanoi, että nyt lähdetään salille. Ja oli siinä jotain sensioteroakia ja Hännisen Juhoa sun muuta sitten Roope vei pelaamaan. Ja siitä sitten näytettiin, että miten pilistä pelataan ja sillä tiellä menty. Mutta tuosta muuten näkyy Holviravintolla yhteystiedot. Käykää ihmeellä. Kannattaa käydä. Syömässä. Tehän olisi vissiin taannoin tässä kävittekin siellä syömässä. Joo, mitä tästä on? 3 viikkoa aikaa. Just ennen kuin alkoi taas ne sulkemiset. Niin, kyllä. Kyllä siellä olisi tarkoitus käydä tasaisen tappavasti. Joo. Lähellähän se meitä on. Kyllä. Entä miten, onko joku semmoinen kilpailu, mikä on mennyt vähän niin kuin ohi muiden turnausten, mikä on tuntunut parhaimmalla? No kyllä se on vuoden 2012 SM-finaali. Just se, missä tuli se pitkä sarja ja hyvä ystävä Pasasen Villeen vastaan tuli pelattua se ja sai kerrankin herätä kotoa tuntia ennen pelialkua ja mennä pelipaikalle ja rennolla fiiliksellä pelata ja hyvinhän se meni. Ja kyllä se on jäänyt ihan niin kuin ylivoimaisesti meille ykkösenä. Niin, se oli kotiyleisö edessä vielä. Joo, ja sitä oli vielä aika paljon. Kyllä. Niin. Ja siinä on varmasti vähän hurrattukin sitten. No on, on. Pitkälle yöhön. Kyllä. Ja sähän tosiaan oot myös aiemmin koittanut Suomen mestaruuksia. Sä oot tullut finaalissa ja joskus, milloin se nyt oikein oli? 17 vanhana vuonna 1995 oli ensimmäisen kerran. Aivan. Finaalissa ja silloin niukka häviö Hämäläisen Mikolle finaalissa. Kyllä. Taidettiin silloin olla 2 nuorinta pelaajaa niissä kisoissa. Mikko oli, olisiko se ollut silloin 18 tai 17. Joo. Et silloin oli lähellä ja sitä pitkään jahattiin, niin sen takia se tuntuikin hyvältä. Ihan varmasti ja myös todella kova pelimeistä vastaan. Niin. Kyllä. Kyllä. Hei, tämä alkaa ole aika paketissa niin sanotusti. Ja mennäänkö katsoa vähän keppejä ja mitä sinulta löytyy bagista? Niissä ei paljon katsomista. Katsotaan vaan. Mennään katsomaan. Hyvä. Keppiesittelyn aika. Mitä löytyy Markon bageista? No, aloitetaan tästä tylsemmästä. Eli tässä on yksiosainen Maximus Vahteraa. Olen erittäin tyytyväinen ollut. Käsin tehty keppi. Kyllä, kyllä. Handmade, siellä lukeekin. Sitten sulla on tämmönen taisteluväline tässä, Kaisa-keppi. Vanha Zenitti. Toisilla on 500 euro keppejä, toisilla on 1000 euro keppejä, toisilla on myös suoria keppejä. Mikäs tän tarina on? Silloin voitettu kuitenkin maailmanmestaruus, Suomen mestaruus, 2 kertaa kokonaisrankinkisan voitto, pari jätesäkillistä hopea- ja pronssimitalleja, niin kerro tarinaa vähän siitä. Kyllä, se on ensimmäinen ja ainut ja voi olla, että jopa viimeinen keppi, millä pelaa Kaisaa. Että tämä sain silloin ihan jonkun rahapelin kautta silloin nuorempana, olisi 15 vanhana se voittanut itselleen, kun ei muuten kaverilla kynnet pitänyt. Niin tämä on siitä lähtien ollut mulla ja 4 kertaa se on mennyt poikki. Siinä voi olla jossain jopa hampaanjälkiä. Miten nämä hampaanjäljet nyt on tähän tullut? Koska, ja tämä tarina on tosi. Elikkä, on sillä ainakin todistajia. Niin. Miten siihen on? Täällä on teipi alla on hampaanjäljet. On. Mitä on tapahtunut? Se, tunnustaa. Pakko kai se nyt tunnustaa. Se vaan oli ilmeisesti todella voimakas mielentila ollut siinä vaiheessa ja mahdollisesti useampi epäonnistunut suoritusputkeen. Niin. Missä tämä tapahtui muuten? Se oli Mikkelissä. Mikkelissä? Kyllä. Mitkä kisat? Olisiko ne ollut ehkä jotkut afterskiit paripeleissä. Okei. Okay. Elikkä siellä oltiin, ei enää niin virallisissa merkeissä, mutta kuitenkin pelailtiin, niin siihen vaan suu nätisti tuohon ympärillä ja vähän käsillä avittiin, mutta poikki se meni. Elikkä keppi suuhun ja keppi poikki. Kyllä. Ja sit se on liitetty ja liimattu sen jälkeen vielä 4 kertaa uudestaan. On, on. Ja nyt se on vähän koristeltu.
No, niin kuin sanoit tuossa aikaisemmin, käsillähän tätä peliä pelataan eikä kepellään. Kyllä, että se niin kauan kuin tällä jotenkuten pärjää, niin mennään tällä. Kyllä. Hyvä story, hauska tarina. Mites mitä kiksejä? Kiksejä tai... löytyy täällä. Taomin tuotteita mä oon käyttänyt. Näitä, mitä nyt on ollut tarjolla tossa, niin tunnen niitä omistajia sieltä. Kyllä. Otetaan pari lyöntiä. Aloitus Kaisa. Ja katsotaan, miten sä meidän lyönti asetaan. Näin tehdään. Näin me tehdään. Mennään. Joo. Noniin, elikkä lyöntiin mä menen yleensä kahdella askeleella. Aloituskaisessa on aika minimaalinen leikkuu, tähtään hieman keskipallon alapuolelle. No niin, nyt ollaan katsottu vähän siistejä lyöntejä ja vähän keppejä ja kiksejä jutusteltu. Ja minä kiitän kuule haastattelusta. Oli oikein kiva, että päästiin tulemaan tänne. Ja ehkä me nähdään vähän tuolla pelikentällä myöhemmin. Eiköhän me nähdä. Aktivoidutaan porukalla ja Roope, sä kans. No niin, siinä meni terveiset perille. Ja seuraavaan kertaan. Moi moi! Moi moi!